Elämä voi joskus tuntua rajulta myrskyltä. Deadlineit häämöttävät, paine kasvaa ja tunteet kuten stressi, yksinäisyys ja jopa loppuun palaminen voivat uhata jaksamistamme. Tällaisina hetkinä on erittäin tärkeää pysähtyä miettimään. Kiinnitä huomiota siihen, mitä tunnet kehossasi ja miltä sinusta tuntuu. Ovatko lihaksesi jännittyneet? Kiitävätkö ajatuksesi? Kuten missä tahansa myrskyssä näihin asioihin löytyy työkaluja. Itsemaadoitustekniikat voivat antaa meille hengähdystauon myrskystä. Kokeillaanpa harjoitusta. Asetu ensin mukavaan asentoon, istu selkä suorana tuolilla ja tunne, miten jalkasi koskettavat maata. Hengitä nyt. Hengitä syvään sisään. Pidätä hengitystä 3 sekuntia. 2, 3. Hengitä nyt hitaasti ulos nenän kautta. Tehdään tämä uudelleen. Hengitä syvään sisään. Pidätä hengitystä 3 sekuntia. 2, 3. Nyt hidas ulos hengitys. Katso käsiäsi. Tartu niihin ja purista kumpaakin kättä hellästi useamman kerran samalla kun kuuntelet ääntäni. Pyydän sinua huomaamaan, että tuntemasi asiat voivat johtua jostakin aiemmin tapahtuneesta. Mutta olet nyt tässä. Helli itseäsi empatialla ja ystävällisyydellä tuodessasi itsesi tähän hetkeen.